mä oon valmiina. Mä katon sitä kameraa. Joo, mä katon itelle. Pestit tulee yksi. Ja termiitti juoksee siinä. Nordin ikkuna. Termiitti pois. Ja. Tosi hyvä. Hyvä. Joo, tosi hyvä sama. Joo, Nordin säpiltä. Tuli droneekki. Se kitkeltu saa. Joo, sä sait se hyvä. Joo. Nyt on portailla. Tule hakee mua. Juokse, Sami. Ui! Hyvä. Selvä. No mä annan puls. Joo. Nice!